niin, meikäläinen tuli tähän. Kahvin kanssa tuli justi. Joo. Tää valotus voi olla ihan periseestä nyt. Tiettekö te miksi? Aurinko sieltä paistaa, niin tää valotus voi olla ihan köyhä. Joo, tää valotus, aurinko voi ottaa tähän valotukseen nyt, niin voi tulla sitten vähän huonompi kuva, kun toi arska nyt sitä möllöttää, niin se ottaa tähän kuvaan. Pitäis varmaan istua toisessa suunnassa, ettei auringon valo tulisi sillä kuvaan tähän yhtään. Niin. Mutta näillä aamulla mennään ja meikäläinen heitti tämmösen vaalean paidan päälle nyt. Vaalean paira ja vaaleet housut heitin tähän nyt päälle sitten. Tämmöset vaaleet dretshousut. Näistä mä oon tykännyt niin tyydysti tästä. Näistä mikä dretskangas, mikä tää oli, kun ne on vaaleita, tummaa, ruskeita ja vaaleita ja tämmöset. Näihin mä oon tykästynyt ihan pirusti. Näin ei oo mikään farkut, mutta tollasta. Tää ei ole muodissa vielä. Nuoriso ei tällaisiin pukeudu. Kun nuoriso pitää olla se, että se rekkamiehen hymy melkein näkyy, kun takapäin näkee. Jos joku kävelee, nuorison näkee, niin se on melkein kuin rekkahymy näkyy sieltä. Melkein. Pitää mennä semmoisella läkäpöksyissä ja vetää rullalaudalla, niin se on nykynuorison suosikkityyli. Tämmöstä. Jep, sit mä laitoin tämmösen niinku pitkähihasen, tää on niinku T-paita. T-paita, missä on niinku tehty sillä, että tässä taisi niinku T-paita yhdistettynä pitkähihaseen tämmöseen paitaan, niin otin käyttöön ja on tykästynyt tähän ja sitten pistin tuossa justiin mustaa kainaloon. DJ Patel vaan terveisiä, mustaa, niin eli Black Bear, eli mustaa karhua kainaloon pistettiin äsken tossa. Sitten tarkkasilmäiset on varmaan huomannut, mitä täällä tapahtuu. Meikäläinen ajoi parra, paitsi neuvasta en ajanut muutaman päivään tästä. Katsotaan, minkälainen pukinparta tuohon leukaan nyt tulee, ja sitten kun se kasvaa, niin minkälainen pukinparta siihen tulee. Tämmönen testaudu meikäläiselle. Kasvatetaan pientä pukinpartaa tähän leukaan pelkästään. Ei poskille, ei kaulaan, ei viiksiä, vaan suoraan leukaan, mistä leuka lähtee. Niin siihen pieni pukinparta vaan sitten. Tämmönen tapaus tähän aamuun. Ja ei muuta kuin meikäläinen äkkiä tästä laittaa videon taas tulemaan. Että se tulee kohta kello on taas 7 ja juodaan tästä aamusumpit ja tommosta. Ja sitten mulla oli, niin, sitä mä oon just niin tässä kattelut, kun mä oon sanonut ulkomaalaisia tubettajia jonkun verran. Niin kyllä ne osaa hyvin tehdä videoita, niin on se tietty tyyli ja tämmöistä. Mutta kun suomalaiset tekee, tai jos Suomessa kuvataan videoa tai tämmöstä, niin se on niinku jotenkin se on semmoinen, että siihen ei ole ihmiset tottuneet siihen, että sä kuljet tuolla kameran kanssa, menet ja kuvaat video, niin siihen ei ole vielä suomalaiset ihmiset tottuneet. Ei sitten millään. Siihen ei ole tottunut. Katseet on sellaiset, ne on niin jäätävät ne ihmisten katseet, kun ne kattoo. Ne on niin jäätävät, te ette tiedäkään, kuinka ihmisen katse voi olla jäätävä. Usein jos sä menet kameran kanssa tuolla ja kuuluu puhetta, kun menet kameran kanssa, niin sen toisen ihmisen katse, kun se näkee jotain erilaista, jotain ihmeellistä se näkee, niin sen katse on niin jäätävä. Se on semmoinen okei, okay, kun sanotaan niin, että tietyn henkilön katseet, kun se kattoo, niin se ihan kuin katse voisi tappaa tai sitten jäädyttää tai jotain, se on niin jäätävä. Se on niin semmoinen, että niin sanotusti, että katsekin voi tappaa. Tietyistä ihmisistä näkee silloin naamasta. Mutta ei siitä sen enempää, niin kuin meikäläiselle kävi siellä Hervanantialle. Kävelen rauhassa Hervanantietä. Sitten yhdessä kohdassa auto tulee mua kohti. Mä menen sivuun, tai on sivussa. Auto tulee vierelle. Ihan pitää vierellä hiljentää niin paljon kuin auto hiljentää mun vieressä. Mun vierellä hiljentää auto ja katse on jäätävä, pää kääntyy niin saatanasti, kun se kattoo. Siinä olisi pitänyt mulla olla kamera mukana, että olisi sitten saanut niin hyvän videon siitä, kun mulla olisi ollut kamera hollilla siinä.
sen ilmeen olisi saanut videolla. Heti kun se ohittaa meikäläisen, niin painetaan kaasua sen verran, että hyvä, ettei asfalttiin jää tätä... Hyvä, ettei kumipala asfalttiin, kun se lähtee sitä. Kun se ohittaa meikäläisen, niin sitten painetaan kaasua siihen malliin eteenpäin, että ei mitään rajaa. Ensiksi tullaan normaalisti, nyt kun on meikäläisen kohdalla, niin hiljennetään. Niin hiljaa tulee, että hyvä, ettei auto ole sammuneena, kun se tulee meikäläisen ohi. Sitten kun on ohittanut meikäläisen, niin sitten painetaan niin paljon kaasua, että hyvä, ettei asfalttiin jää jo. Vai ettei renkaat jää asfalttiin, kun lähdetään paikalle. Niin paljon kun autosta lähtee, niin lähdetään siitä menemään eteenpäin. Ja katse on niin, se oli semmoinen se katse, että te ette tiedäkään. Mutta tällaisia me suomalaiset ollaan. Me ollaan vain tällaisia susia pelkästään, tai miten nyt sen sanoisikaan. Mutta nyt kun mä katson ulkomaalaisia videoiden tekijöitä, niin jumalan kautta kun kaikilla on hymy korvissa. Kellään ei ole naama norsun vitulla, ei kellään. Ei sitten kellään. Mutta auta armias, kun suomalaisen naaman näkee, niin se on jatkuvasti. Se on aina. Tällaisen homman mä oon pistänyt merkille, mitä mä oon nyt seurannut tuossa. Kun vertaa ulkomaalaisia ja vertaa suomalaisia, niin siinä on ero. Muualla päin nautitaan elämästä, mutta Suomessa ei osata nauttia elämästä. Ei sitten millään. Mä en siihen puutu sen enempää. Saatte päätellä ihan itse. Tää on mun mielipide ja mä pysyn tässä kannassa. Jos joku ihmisillä on onneksi mielipiteensä. Mut katsellaan miten tää lähtee, tää päivä kulkee tästä. Että mä nyt jatkan tässä, että mä saan laitettua tänkin teille linjoille sitten. Vaikka tässä on pitkä tulee, niin jääkö sitten lataamaan tää video sitten. Teille sitten tulemaan sitten. Mutta tämmönen tapaus. Tällä kertaa ei mulla sen kummempaa ollut asiaa, että katsellaan ja näkyllään miten aamu tästä lähtee käyntiin ja hyvää tiistaita kaikille. Ja niin ja sitten mulla on yksi juttu, jos se tänään toteutuu, jos me saadaan tänään se toteutettua, niin se tulee hyvä juttu. Mä sitten paljastan, jos se, mä näytän, että te saatte tietää sitä heti, jos se onnistuu, niin te näette siitä sitten huomenna. Että jos se nyt toteutuu. Mutta se jää nähtäväksi ja näillä eväillä mennään eteenpäin, että mitä mieltä sinä olet siitä, että osataanko Suomessa nauttia elämästä vai ei. Mutta se on sinun päätö, sinun pohdinnassasi ja sinulla on sananvapaus ja oma mielipiteesi ja minulla on tämmöinen mielipiteeni tästä asiasta. Ja ei kannata sitten minun mielipiteestäni hermostua, kun tämä on meikäläisen oma mielipiteeni ja sinulla on oma mielipiteesi ja näillä mennään eteenpäin. Sitten mä ajattelin tänään vielä ottaa tämän kolmijalan messiin, että jos ottaisi tämän messiin tämän kolmijalan, niin sais muutenkin sitten kuvattua taas, jos ei tuule. Toi täytyy toivoa, että ei tuule sitten, kun eilen kyllä tuuli siihen malliin, että kyllä, mutta näihin kuviin ja näihin kahvisiin tunnelmiin. Miten sinun maanantai-päiväsi meni? Oliko mukava päivä vai oliko niin, että omat ei riitä yhtään? Että pitää kiviä potkia. Mutta ei muuta kuin tsemppiä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä. Se olisi täältä taas tähän.